Jees. Tervetuloa Historia ensimmäiseen Suomi AI-podcastiin. Ja ajatuksenahan tässä on tuoda näkyville suomalaisia AI-tekijöitä, yrityksiä ja tietenkin tavoitteena tehdä tämä mahdollisimman konkreettisesti, eli päästään myös ihan demoja katsomaan ja ihan oikeita softia. Ja tällä kertaa meillä on aiheena tekoälyhyödyntäminen raportoinnissa ja mulla on vieraana Jani Mård Taalgrafilta. Tervetuloa Jani podcastiin. Morjesta ja kiitos Matti. Mukava olla paikalla. Tärkeällä aiheella. Kyllä, erittäin mielenkiintoisella aiheella. Ja kertoisitko ihan alkuun vaikka niin kuin vähän sun omasta taustasta? Joo, ehdottomasti. Joo, oikeastaan näitä IT-hommia alkanut tekemään ehkä 14-15 vuonna. Alun perin olen myynnin ja markkinoinnin tradenomi, eli sitä kautta lähtenyt uraa rakentamaan Lapin ammattikorkeakoulussa. Ja jossain kohtaa totesi, että ehkä kuitenkin sitten nämä hipsus ja IT-hommat on se oma juttu, ja siitä tulikin käytyä sitten tietojenkäsittelyopiskeluita ja muita vastaavia. Eli paperikki on siitä taskussa ammattikorkeakoulutasolla. Ja sitä kautta sitten aikoinaan oli tuossa yhdessä vähän isommassa tilitoimistossa sitten vastuussa näistä niin kuin integraatioista ja tiedolla johtamisen tuotteista ja ohjelmistorobotiikasta ja tekoälystä ja automaatioista. Eli siinäkin oli kaksi puolta, eli niitä tilitoimistoliiketoimintojen automaation hyödyntämistä tutkittiin ja tietyllä lailla mietittiin ratkaisuja myös sitten, että kuinka sitä asiakkaan elämää pystyttäisiin helpottaa. Ja se oli aika kiva paikka sitten oppia talouden prosesseista ylipäätänsä ja palkanlaskennasta ja tiedolla johtamisesta ja suunnittelusta ja kaikesta tästä. Ja sitten myös lähinnä se, että aika pirusti siellä oli sitä manuaalista tekemistä. Ja sitten kun siinä oli ohjelmistorobotiikat ja sen aikaiset machine learning algoritmit ja nykyään tietenkin nämä laajat kielimallit, OpenAI, ChatGPT, Cloudit, muut vastaavat, niin nykyään niiden hyödyntäminen, mutta silloin ei vielä ollut niitä, niin sai sitten miettiä myös vähän, että minkä näköisellä machine learning algoritmiikalla niitä pystyisi tekemään. Mutta oma tausta on tosiaan vähän tämmöinen, että tehnyt niitä asioita, joskus laskenut palkkojakin ja sitten tänne Taalgrafille minä olen nyt 4 vuotta sitten hypännyt vetämään meillä tätä tuotekehitystä. Eli meillähän on oma ohjelmistokehitysyksikkö, kaikki tehdään talon sisällä. Ihan hirveästi ei konsulteilta ostella satunnaisesti jotakin integraatioita. Eli kaikki mitä tänäänkin nähdään tuossa, niin on sitten meidän oma jengin tekosia. Enpä me oikeastaan muuta osaa sanoa. Siinä mielessä opiskeluoikeus on 2 maisteritutkintoon Jyväskylässä ja Vaasan yliopistossa. Ne pitäisi joskus saada valmiiksi, mutta en tiedä milloin, koska tämä työn tekeminen vie vähän aikaa. Kyllä. Kuulostaa erittäin paljon samoja piirteitä kuin omassa urassa, että niin kuin gradua vaille maisteri ja markkinoinnin kautta niin kuin tekoäly siirtynyt. Hyvin samanlaisia. Tuohon tekoälyyn liittyen vielä, niin mainitsit, että siellä ollaan niin kuin koneoppimisalgoritmia ja muiden kanssa oltu tekemissä. Niin mikä oli niin kuin eka vuosi, että törmäsit tekoälyyn? Kyllähän me alettiin silloisessa työpaikassa, se oli varmaan 16 vuosi, kun alettiin niin kuin oikeasti tutkimaan ja etsimään, että miten me pystyttäisiin niin kuin automatisoimaan asioita. Sehän lähti ohjelmistorobotiikasta, eli toistuvia sääntöihin perustuvia asioita ohjelmistorobotti tekisi. Ja sitten jossain kohdassa todettiin, että siihen varmasti auttaisi myös kylkeen joku algoritmi, että me tiedetään historiaa, ja pystyttäisikö me sitten niin kuin machine learning algoritmilla siihen historiaan peilaten ennustaa vaikka ostolaskujen tilijöintiä. Silloin ei ollut näitä nykyisiä markkinassa olevia työkaluja ostolaskujen tilijöintiin, ja sitä lähdettiin niin kuin tutkimaan ja pohtimaan, ja siitähän me silloin omat ratkaisutkin tehtiin ja vietiin niin kuin tuotantoon astikin niitä asioita sitten silloisessa työpaikassa. Ja sieltä oikeastaan, niin kuin, sittenhän siinä tuli tietenkin kaiken näköinen niin kuin
sen asiakaskohderyhmän oli julkkarisektorin asiakkaita, että miten pystyttäisiin heidän niin kuin periaatteessa taloutta ennustamaan, tuloja ja menoja ennustelemaan, ja siellä on paljon ulkoisia indikaattoreita, joista saadaan vaikka, jos puhutaan vaikka kunnista, verokehikkoennustetta tulevaisuudesta ja yhteisöveroennusteita ja muita, ja pystyttäisikö niitä tuomaan mukaan siihen, että saataisiin yksittäisen kunnan niin kuin tulo- ja menoa ennustettu, mutta siellä vaikuttaa sitten kulupuoleen ja myös tulopuoleen ja sitten ihan syntyvyydet ja muut, että kuinka paljon siirtyy tarhaan ihmisiä ja kaikkea. Se oli aika laaja kokonaisuus, mutta sitä oli tosi mielenkiintoinen tutkia, että miten päästäisiin siihen asiaan. Ja se tietenkin itselle opetti paljon siitä, niin kuin, mistä ne tulo- ja menoverrat esimerkiksi tässä julkissektorissa kuntien näkökulmasta sitten koostuu. Ja toki siellä oli sitten vielä niin kuin paljon sotea ja muuta sattumanvarasta sitten, mitä ei aina pystynyt ennustamaan. Mutta se oli mielenkiintoinen, mutta niitä silloin tutkittiin. Mutta kyllä se niin ohjelmistorobotiikka, erinäköiset machine learningit ja siihen liittyvät asiat silloin oli pinnalla ja niitä pyöriteltiin. Ja nykyään tietenkin sitten, kun se on tullut paljon lähemmäs niin kuin normaalia työnkin tekoa, yksittäiseen henkilönkin työntekoa, pystytään käyttämään laajoja kielimalleja sparraukseen, pystytään käyttämään ohjelmistokehityksessä sparraukseen, tekemään ehkä niin kuin testausta siellä. Ja minä tykkään tänä päivänä kutsua vielä ehkä niin kuin näitä laajoja kielimalleja tämmöisiksi tukityökaluiksi. Eli kyllä se ihmisen pitää aina varmistaa ennen kuin se vielä eteenpäin laitetaan. Mutta niistä tukityökaluista on jo nykytyön tekemisessä varmasti hyötyä. Kyllä. Tämmöisiä kokonaisuuksia ja koko aika hirveän kova halu oppia uutta. Että eihän tässä tietenkään niin kuin me yrityksenä tai itsekään kaikkia ikinä voi tietää, niin jännä seurata tätä kulkua ja tekemistä ja miten sitten pystyttäisiin meidän työkaluissa asiakkaille niitä hyödyntämään. Tänään yksi demo sitten onkin tuossa vähän myöhemmin. Kyllä, jes. Eikä mene pitkääkään. Niin. Nyt tosiaan puhutaan niin kuin tekoälystä raportoinnissa, niin osaatko vielä, ennen kuin mennään demoon, niin vähän avata, että mitä ehkä tähän voi ottaa ne koneoppimismallitkin mukaan, mutta mitä hyötyä oman raportoinnissa? No joo, sekin on ehkä vähän just semmoinen, että mitä raportoidaan, mutta jos ehkä jollakin tavalla fokusoidutaan siihen vaikka talouteen ja tuloihin ja menoihin, mutta sitten myös ehkä kassaan, ne koskee lähtökohtaisesti kaikkia yrityksiä, tai pitäisi koskea, että niitä seurataan ja ennustetaan. Niin, kassavirta, mikä sen tärkeämpi? Niin, yritys kuitenkin elää tai kuolee rahan suhteessa, että se mikä tuloslaskelmalla lukee ei tarkoita sitä, että onko yritys hengissä. Mutta joo, siinähän me pystytään hyödyntämään nyt loppupeleissä sitä, että me niinku voidaan tehdä pidemmältä aikasarjalta, että miten on ennen mennyt ja sen perusteella ennustaa. Et kukaan ei kuitenkaan niinku ennuste pallokädessä ole syntynyt, että meitäkin on kysytty vaikka rakennusalalla, että kun nykyään on noita tekoälyä ja kaikkia, niin voisitteko te tehdä semmoisen ennusteen, että miltä mun tulos näyttää 5 vuoden päästä, mutta sitten kun oikeasti alkaa sitä kokonaisuutta miettiä, niin eihän me voida tietää mitenkään, että mitä isoja rakennuskilpailutuksia hän vaikka voittaa, tai mihin kokonaisuuksiin hän lähtee mukaan, tai miten ylipäätänsä tämä tämänhetkinen rakennustilanne kehittyy. No siitä voi olla jotain ennusteita, mutta siinäkään että se historia kun ei ole kuitenkaan tae koskaan tulevaisuudesta. Että se on vain yksi skenaariovaihtoehto, jolla voidaan sitä tehdä. Mutta sitten toinen on tietenkin se, että me hyödynnetään sitä, että me nopeutetaan niiden oleellisten lukujen visualisointia, niiden rakentamista, kun meillä on se tieto meidän tietokannassa, niin siitä sitten pystytään tekemään erinäköisiä grafiikkoja, hyödyntäen tekoäly todella nopeasti. Ja sitten tulevaisuudessa on meillä roadmapilla sekin, että sitten mitä meidän ohjelmiston ruudulla näkyy, niin pystyisikö tekemään siitä vaikka sellaisen yhteenvedon kokonaisuuden siitä ruudulla näkyvistä luvuista. Eli sitten siinäkin on se, että data jo on, sitä olemassa olevaa dataa hyödynnetään, mutta tehostetaan sitä, miten siitä saadaan hyöty irti. Kyllä. Siinä on monta aspektia, miten sitä voidaan hyödyntää. Nyt alkaa kuulostaa siltä, että mennäänkö me jo demoon?
No mielellään, sehän se aina kivointa on. Yes. Joo. No niin, eli oikeastaan vähän demoa kohti, niin tässä nyt teille näkyykin meidän StatPan tuote. Eli tällaisia visualisointeja me sitten automaattisesti siitä esimerkiksi nyt taloustiedosta koostetaan. Mutta ei mennä nyt ohjelmistoesittelyyn, vaan hypätään sinne pihviin, mitä halutaan demota, niin me lähden tyhjästä tekemään visualisointia. Ja niin kuin täällä kivat teksti kertoo, että pitäisi ensimmäistä widgettiä lähteä tekemään, niin me ollaan mietitty tätäkin vähän sillä lailla, että monissa tuotteissa siellä lähdet tämmöisellä jollakin editorityökalulla näppäilemään sitä grafiikkaa ja siinä hetki saattaa tietenkin mennä. Mutta niin kuin tuossa aiemmin nähtiin, niin me pystytään myös kirjoittamalla tai puhumalla luomaan visualisointeja. Totta kai meillä on sitten kirjasto, mikä myös nopeuttaa, mutta pureudutaan tänne kirjoittamiseen ja katsotaan, miten selaimet tykkää puheesta, mutta lähdetään kirjoittamisella liikkeelle. Joo. Eli periaatteessa me lähdetään tänne vaan avainsanoja rakentamaan, eli otetaan vaikka liikevaihto, päätetään aikaa, että kuluva tilikausi, minkä näköisellä tiheydellä, niin kuukausittain, ja otetaan vaikka viivana, eli viivadiagrammi. Aivan. Ja enteriä. Niin ensimmäinen visualisointi meillä tuli, että kuluva tilikausi, niin kuin kalenteri täältä kertoo, ja tarkkuus on kuukausi, ja liikevaihto sieltä vielä tupsahti, voidaan se todeta täältä editorista, että oikeasti se on liikevaihdon tilikartasta napaan. Aivan. Lähdetäänpä katselemaan muuta, koska olisihan se tylsä mennä vain yhdellä demolla, niin tietenkin kulupuolihan monesti myös kiinnostaa, että on kiinteät henkilöstökulut, kuluva tilikausi ja taulukkona. Vaikka seuraavaksi, niin ajatuksena nyt on se, että meillä tietenkin kiinteät henkilöstökulut, ja sehän kattaa kirjanpidollisesti alatiliryhmiä ja tilejä useamman kappaleen, niin nyt me todettiin, että taulukkona ja kuluva tilikausi ei kuukausisykliä, niin sehän piirsi koko tilikauden kerralla. Ja nyt avasi koko kiinteät henkilöstökulut tiliryhmän taulukkoa auki. Eli saadaan aika nopeasti sitä tietoa sitten sitä omasta asiasta. No sitten tietenkin mainittiin vähän kassaa. Niin otetaan vaikka rahat ja pankkisaamiset, kuluva tilikausi ja otetaan yhteen numeroon se, koska se on kivempi katsoa, kun se on tuommoinen yksi vähän isompi luku, että mikä on tällä hetkellä rahat ja pankkisaamiset tilanne, kun meillä on kalenteri päättynyt viime vuoden loppuun. Näyttää hyvältä. Joo, kyllä me on tuossa, kun on asiakkaiden ja yhteistyökumppaneiden kanssa jutellut, niin vähän semmoinen, että ei se nyt ehkä enää ihan hirveästi nopeampaa voisi olla tämän raporttien teko. Muuttuvat ja kiinteät kulut, kuluva tilikausi, eli pysytään vielä siellä kulupuolella ja taulukkona. Niin tässä nyt on tarkoitus näyttää se, että kirjanpidollisesti ne on kahden eri samantasoisen tilihierarkian alla, niin osaa poimia myös sillä lailla molemmat. Ja täältähän me voidaan sitten tuplaklikata ja porautua halutessaan sinne tilitasolle sitten luodutun taulukon perusteella. Ja nytkö ei tietenkään... Toikin on jo niin kuin sille, että ei ole tavallaan niin kuin staattinen, vaan toi oikeasti dynaaminen vielä toi taulukko, että sä pystyt vielä... Joo. Toi on kyllä aika kova. Joo, kun me pystytään periaatteessa, niin kuin, ei tuossa nyt varmaan paria sekuntia kauempaa mennyt, että taulukko luotiin ja sitten vielä halutessaan voit mennä katsoa sieltä alta dynaamisesti, että mitä ne konkreettisesti on. Niin monet, kun meidän asiakkaatkin meiltä kysyy, että aina kun se tiedon tarve on nopea, se tulee nopeasti esille, kun me tarvii jotakin. Kyllä, niin kyllä. Ei se enää niin kuin ad hocimpaa ehkä voi olla, että tuossa kun tunnistat ne avainsanat, että mitä haluat ja kirjoitat ne ja kerrot meidän StatPanille, niin siinäpä ne tulee kirjoittamalla. Kyllä. Joo, eli tuossa niinku jonkun verran pitää osata tavallaan promptata niin sanotusti, että sun pitää ymmärtää, että mitä asioita sun pitää sinne niinku määritellä. Että vaikka just toi, että kuukausitasolla tai niin. Joo, kyllä. Et kuitenkin tässäkin se, että onhan se ihminen ja käyttäjä
niin kuin, niin kuin pitää olla tietoinen, mitä kysyy. Ja Joo, vähän kyllä. tietenkin sillä lailla, että millä lailla kysyy. Et kun meilläkin sitten, kun lähdetään täältä studion kautta tekemään raportteja, niin tyylejä on useampia. Niin nimenomaan, kyllä. Näillä kaikilla tyyleillä voi sen tiedon pyytää. Ja sitten Kyllä. kun on eri aikamääreitä ja erilaisia asioita, mitä voi pyytää, niin totta kai, että sitten niistä avainsanoista se koostuu ja niistä avainsanoista me sitten pinnan alla luodaan sellaisia, pahoittelut tekninen termi tähän väliin, mutta semmoisia JSONin rakenteita, jotka sitten niin kuin meillä mäppäytyy sitten näihin meidän grafiikkaelementteihin. Eli me luodaan semmoisia asetusjoukkoja noilla sanoilla. Kyllä. Ja se asetusjoukko sitten niin kuin osataan purkaa tietenkin meidän päässä omalla teknologialla sitten tämmöiseen visuaaliseen muotoon. Kyllä, eli tuossahan tavallaan tuli jo selväksi tavallaan, että se tietty osa käytetään siinä sitä kielimallia ja sitten tietty osa on niin kuin koodia käytännössä. Joo, kyllä. Agenteista puhutaan käytännössä. No joo, että meillä on siis ihan siellä on näitä laajoja käytössä olevia kielimalleja taustalla, mutta meillä on pakko olla oma logiikkakerros ja sitten oma niin kuin koodiosio siinä, että se toimii yhteen meidän ohjelmistokoodin kanssa. Eli se on niin kuin, totta kai nyt kannattaa käyttää näitä laajoja kielimalleja. Ihan se, että tämä nyt toimii sitten vaikka englanniksi, että minä vaihdan täältä kielen, niin minä voin ihan kieltä vaihtamalla alkaa sitten kertomaan. Aivan. Nyt pitää, ei osaa kirjoittaa englantia ja puhua yhtä aikaa, niin Jani hiljenee, mutta otetaan nyt sitten vaikka kuluvan vuoden tilikausi kuukausittain pylväsdiagrammina, niin se tulee myös englanniksi. Ja englanniksi, kyllä. Joo, ja kyllä meillä ruotsikin toimii, mutta sitten loppuu mun kirjoitustaito. Joo. Miten ihan huikealtahan tämä näyttää ja jatkossa oli vielä, tietenkin tämä kehittyy koko ajan, on tulossa niin kuin erilaisia koontiraportteja ja muita mutta tässä nyt oikeastaan näkyy aika hyvin, että nämä ilmeisesti, onko nämä silleen, että nämä voi jättää niin kuin, tavallaan nämä raporttipohjat tänne, että sun on helppo käyttää jatkossa niitä uudestaan, miten se toimii, vai luodaanko ne joka uudestaan, minkälainen? Ei tarvitse luoda, eli joo, meillä on dashboardi, kategoriat ja itse dashboardit, ja me voidaan hyödyntää näitä olemassa olevia, mitkä meillä generoituu tietenkin, kun Statmanin pystyy asiakas ottaa verkkosivulta käyttöön, niin näähän generoituu kaikille asiakkaille tämä meidän vakiosetti. Mutta sittenhän kun pystyy omia dashboardeja ja omia visualisointeja tekemään, niin niitä pystyy jättämään tänne ja hyödyntää uudelleen tai kopioimaan täältä sitten halutessaan myös uusille dashboardeille näitä olemassa olevia. Tietenkin tämäkin toiminta on pääkäyttäjälle, joka osaa rakentaa näitä, että asiakas sitten päättää, että ketkä on katselijoita, ketkä on niin kuin hipsuissa rakentajia, jotka tekee näitä visualisointeja. Se käyttöoikeuksien mukaan sitten menee ne oikeudet, että kuka pääsee rakentamaan ja kuka sitten vaan nauttii niistä työn tuloksista. Kyllä. Joo, toi onkin ihan tosi mielenkiintoinen oma maailma tavallaan toi käyttäjäoikeuksien niin kuin määrittely, että miten se onnistuu. Onko sulla tähän liittyen mitään niin kuin, semmoista, että ketkä käytännössä teillä on niin kuin asiakkaita, ketkä käyttää? Joo. Kyllä. No oikeastaan niin kuin meillä on tällä hetkellä puhutaan, että on yrityksiä ja on säätiöitä ja liittoja asiakkaina. Ja ne voi olla miltä toimialalta tahansa, mutta yleisperusperiaate on, että joku tietenkin niin kuin markkinassa oleva kirjanpitojärjestelmä häätyy löytyä, mistä me sitten tietoa haetaan, että pystytään integroimaan ja hyödyntämään sitten sitä olemassa olevaa tietoa. Joo, no tuossapa noi kaikki isoimmat taitaa olla aika hyvin helpostikin. No tässä ne Suomen isoimmat on, ja sitten nyt kun me ollaan kansainvälistytty tässä aika kivaa vauhtia, niin ulkomaisia integraatioita alkaa myös tulemaan sitten listoille pikimmiten, että sillä lailla niin kuin Ruotsista vielä? Ruotsista tulee oikeastaan varmaan ihan tässä niin kuin seuraavan kuukauden sisään. Et ensimmäiset on täällä on Viroa ja sitten on Norjaa ja meillä on Dynamics-partneri sitten esimerkiksi
no se on tietenkin Suomea, mutta Ahvenanmaalla ja Dynamics-partnereita on sitten muutenkin KV-kentässä, mutta noita Ruotsiinhan sitten tulee Fortnoxi kirjanpitojärjestelmän käytössä. Ja meinasinkin kysyä, että onko Fortnoxi ensimmäinen? No joo, kyllähän se tietenkin niin kuin isona markkinatoimijana on aika selkeä siellä. Joo. Sanotko vielä Norja-integraatiot, ne kiinnostaa tietenkin? Joo, eli siellähän meillä on TripleTexi, e-accounting, Power Office ja sitten 24 Accounting muun muassa sitten tulee sinne Norjaan. Et nyt meillä on TripleTexi-tilitoimistoja, joilla on pääsääntöisesti sitä, niin se on ensimmäinen, mikä on tehty. Joo. Nyt sitten, mutta sinne sitten laajennetaan oikeastaan sen vähän kysynnän mukaan, että meillä kun on yhteistyökumppaneina tilitoimistot ja ohjelmistotalot monesti, niin ollaan nyt lähdetty sillä liikkeelle, että mikä markkina vähän niin kuin lähtee vetämään, niin sitä mukaan tehdään integraatioitakin. Joo, totta kai. Miten Tanska? EG-läisenä pakko kysyä. Joo, Tanskassahan on, että siellähän on myös Visma-johtoinen oikeastaan tuo top 3 integraatioissa niin kuin tässä meidän skeneessä, että tehdään noita kirjanpito, HR, tuntikirjausjärjestelmiä ja muuta. Toki niin kuin teidänkin työkaluista on jo juteltu, että mielenkiinnolla mahdollisesti sitäkin kohti, mutta kyllä. Sieltä löytyy kyllä myös tuttuja järjestelmiä. Hei, mutta pakko sanoa tuosta tekoälystä vielä sen verran, että mikäli täällä kuulijoina on sitten niin kuin talouden henkilöitä, niin tosiaan totta kai pakko mainostaa, että osaamme käsitellä kumulatiivisia asioita tekoälyllä, ja tilikausikin saa olla murrettu, eli ei tarvitse olla yhtä kuin kalenterin vuosi, eli meillä sitten on nämäkin asiat niin kuin sinne meidän logiikka- ja tekoälykerroksen sitten tehty, että osaamme käsitellä tämmöisiä hieman monimutkaisempiakin asioita sitten näillä työkaluilla jo. Kyllä. Joo, kyllä tämä kuulostaa kyllä ihan huikealta. Ja miten nätisti syntyi nuo grafiikat, niin Joo. Hienolta näyttää. Kiitos. On sitä saatu mietittyäkin. Me aikoinaan lähdettiin miettimään, siinä on loppupeleissä aika hauska tarina. Se oli 1 vuoden marraskuuta. Joo. Ja mietittiin sitä, että kuin helppoa se pitää periaatteessa tehdä. Ja oikeastaan siinä Rovaniemen kollega taisi muistaakseni kinkkureseptiä googletella samalla. Ja siitähän se sitten tuli mieleen, että miksi tämä ei voisi olla yhtä helppoa kuin periaatteessa googlettaminen, kun tieto on jo meillä. Joo, kyllä. Miten Sori, puhuin päälle, mutta milloin te launchasitte tämän? Milloin oli niin eka kertaa käytöstä asiakkaille? Toukokuu 24. Joo, eli vajaa vuosi sitten. Tai kyllä. Joo, vajaa vuosi, kyllä. Joo. Et meillä on nyt niin kuin päälle 200 Y-tunnusta tuolla asiakkaana, jotka käytetään työkaluja, ja kova tahti on kasvattaa tietenkin kumppaniverkostoa ja sitten suoraa asiakasmassaa tietenkin, ja nyt sitten seuraavaa vähän isompaa versiopäivitystä tuohon helmikuun alkupuolelle tulee, että sitten tulee kiva kasa uusia ominaisuuksia. Saadaan vähän lisää tietoa. Tuleeko tekoälypuolelle? Joo, siis totta kai koko aikahan tätä kannattaa viilata. Tiedetään itsekin, ettei tämä tietenkään täydellinen ole, vaikka tässä nyt demossa sattuu onneksi kaikki onnistuu ykkösellä, mutta se tosielämä sitten voi olla monesti jotain muuta. Mutta ihan tuotantoympäristö meillä täällä pyörii taustalla, mistä tämäkin vedetään. Pakko ihan näyttää, että ei ole mikään testiympäristö. Niin ei ole videota. Joo, piti hyvin synkata tämän videotahti oma puhe, mutta sitä on reenattu. Kyllä. Mutta joo, siis kyllähän me niinku viilataan logiikkakerrosta koko aika, ja nyt kun meillä on seuraava steppi Statpanin kanssa, että me aletaan laajentamaan tietomassaa, eli meille tulee vaikka HubSpotista, Salesforcesta, Pipedrivesta myyntitunneliaineistoa, meille tulee Severasta alkaa tulee tuntikirjanpitoa, projektihallintatietoa, niin meidän pitää osata käsitellä aina myös se uusi tieto tuon tekoälyn näkökulmasta. Eli sitten meidän pitää erittäin hyvä pointti. Joo, ja hyvä kun otit tuon esille, koska siellähän on varmaan tämä kirjanpidon, taloushallinnan, nämä jutut on ensimmäisiä, mihin näitä on tuotu. Mutta sitten kaikki muuhan on siellä edelleen otettavissa. Kyllä. On joo, että sitten kun tulee, Rescontra-aineistot meillä nyt sitten tulee, ja sitten meillä tulee henkilöstöhallinnon HR-raportointi, että sieltä saadaan työsuhteen tiedot,
tuntikirjaukset vaikka NetVisorista, sitten kaikki poissaoloihin liittyvä aineisto ja palkka-aineisto. Niin meidän pitää osata sitten tämän meidän tekoälykoneiston läpi niistäkin datoista tehdä raportteja, koska ei se saa jäädä vaan tähän kirjanpidon kokonaisuuteen, niin koko aika. Kyllä, ja ne voi kehittämistä. Vähän erinäköisiä. Joo, on erinäköistä ja eri avainsanat pitää tunnistaa ja rakentaa siihen meidän niin kuin taustasettiin. Mutta onhan nämä niin kuin laajat kielimallit on siinä mielessä kivoja, että me pystytään niiden varassa luottaa siihen, että tämä toimii monella kielellä. Mutta sitten meidän pitää siihen päälle se oma logiikka. Kyllä, eli tavallaan tämä, niin kuin, mitä tässä munkin podcastissa niin kuin ajatus se, että tuodaan suomalaisia yrityksiä, softia esille, koska meillähän on huikea niin kuin KV-markkina, mihin niin kuin kannattaisi mennä mahdollisimman nopeasti. On. Siis hyvä, kun sanoit tuon KV-aspektin, kun me ollaan nyt sitä niin kuin omassa päässä tehty, niin pakko sanoa, että tälle suomalaisena ohjelmistotalona, niin Pohjoismaat on tietenkin kiinnostava markkina, mutta Pohjoismaat on digitalisaatioasteella muukin samalla tasolla kuin Suomi. Kyllä. Ja silloin kilpailu yleensä ohjelmistoalalla on myös siellä kovaa, koska ne tekee vähintään yhtä hyviä kuin me. Mutta on ollut tosi kiva huomata suomalainen ohjelmistotalon edustajana, että kun lähdetään tuonne Keski-Eurooppaa kohti, Baltian maat, Puola, Keski-Eurooppa, Etelä-Eurooppa, niin suomalaisena softana me ollaan aika hyviä. Niin kuin kyllä meidän pitää osata tehdä sitä markkinointia ihan yhtä hyviä myyntiä kuin tuo meidän länsinaapuri, joka kuitenkin sitten painaa yksisarvisia vähän kovemmalla prosentilla kuin me maailmaa. Niin ei me hävitä ohjelmistolaadussa ollenkaan. Ei me hävitä. Se on just näin. Et mikä kokemus itselläkin on, niin just Ruotsista, niin kunhan me saadaan se meidän softa niin kun sinne pöytään, niin me ollaan tosi vahvoilla. Ollaan. Se on totta. Markkinointi vähän etupainoa lisää, että silleen rohkeasti. Joo, rohkeasti vaan ja ovia potkimaan auki. Mä olen tosi tyytyväinen, että meidän myyntiorganisaatio tekee kovaa duunia siinä, että ne avaa niitä ovia ja sitten katsotaan tilanteen kohtaisesti, ketkä meillä menee mistäkin ovesta sitten neuvottelemaan, mutta ihan niin kuin loistavaa työtä meidän kaverit tekee siinä. Liidejä on ja kalenterit on niin kuin siinä hyvillä määrin täynnä myös sieltä KV-kentältä, että ollaan saatu pöhinää aikaiseksi. Hei, Jani, kiitos sulle tosi paljon. Kiitos, Matti. Pysyttiin asiassa, ei puhuttu ylähöttöä ainakaan pahemmin, vaan konkretiaa. Kiitos tosi paljon. Asetit heti niin kuin podcastin levelin niin kuin aika korkealle. Että tavoitteena olisi nyt saada 1 podcasti ulos per kuukausi, niin pidetään taso yhtä korkealla. Niin. Joo. Kiitoksia. Kyllä yhden seuraajan podcastiin. Kyllä. Ei muuta kuin jatketaan tästä. Kiitoksia kovasti. Morjens. Moro.